Tervehdys ja tervetuloa mukaan videolle, jossa puhun isähaavasta. Ja aihe on itselle todella tärkeä ja koskettaa monella tavalla hyvin todennäköisesti myös monia muitakin. Tosiaan ensin ehkä siitä, että jonkun verran, että mille tämä perustuu, mitä puhun aiheesta, niin totta kai omat kokemukset isäsuhteesta, isyydestä, omasta itsestäni ja mun ohjaamat konstellaatiot, joissa olen ollut mukana, joissa havainnut tätä teemaa, ihmiset ympärillä, joita olen havainnoinut ja sitä, että miten tämä teema heissä näkyy. Ja myös se, että miten ystävät ja ihmiset on niin kuin jakanut omia kokemuksia siitä isästä ja isyydestä. Tosiaan videorakenteesta hiukan. Ensin puhun niistä niin kuin yleisesti niistä isänmalleista suhteessa tähän haavaan asiaan. Ja sitten hiukan siitä, että kun alkaa kohtaan tätä asiaa, niin minkälaisia niin kuin isän osia voi löytää ja niin kuin enemmän semmoisia aikuisia isyyden asioita ja lopuksi myös hiukan siitä, että mikä voisi olla avuksi tämän asian suhteen esimerkiksi. Varmasti on tosi monia tapoja käsitellä asioita, mutta myös yhtenä asiana. Elikkä ja yksi semmoinen tärkeä asia tähän ennen kuin menen tuohon aiheeseen, niin haluan myös kutsua sua kuulijana reflektoimaan jakamaani ja ehkä siinä on sulle jotain, mitä vastaanottaa ja ehkä sulla on jotain samankaltaisia kokemuksia tähän asiaan liittyen. Tosiaan puhun aiheesta yleisellä tasolla, mutta myös liittäen omiin kokemuksiin. Eli ensin siitä yleisesti, että mitä ne isänmallit on voinut olla suhteessa näihin haavoihin. Ja en tarkoita, tämä ei ole mitenkään mustavalkoista, en tarkoita nyt tällä sitä, että se olisi pelkästään vaan näitä, vaan siellä voi olla myös ollut paljon hyvääkin isyyttä. Mutta teemaan, niin tosiaan semmoisia että se isä on ollut niin kuin etäinen, riippuvuuksiin hyvin taipuvainen. Anteeksi, mä oon vähän röyhtätyttää, kun mä söin tuossa äsken. Niin tosiaan riippuvuuksiin hyvin taipuvainen, oli ne sitten mitä tahansa, niin kuin työ, suoritukset, päihteet, ruuat, liikunta, jotain semmoista, mikä on ollut hyvin riippuvaisuutta. Ja tosiaan riippuvuuksia on tosi monia erilaisia, mutta tässä joitakin siitä. Sitten semmoinen niin kuin juureton, poissa oleva isä, mikä on mun oma kokemus isästäni. Ja isä, joka ei ole ihan omistanut sitä maskuliinista, tukevaa, paikalla olevaa voimaa, eteenpäin vievää voimaa, suunnitelmallisuutta ja sellaista niin kuin tukevaa ja turvaa rakennetta, mikä olisi niin kuin tuonut sinne perheeseen semmoisen syvän tuen ja turvan. Niin nämä on esimerkiksi ollut niitä asioita. Ja myös se, että isällä olisi ollut niinku kantokyky niinku omia haaveja kohtaan, omia asioita kohtaan, omia tunteita, että semmoinen kantokyky on ollut aina niinku puutteellista. Niin tässä joitakin esimerkkejä siitä. Ja sitten totta kai nämä asiat on niinku siirtynyt sukupolvelta toiselle ja sieltä on tullut semmoisia ylisukupolvisia tunteita, niin kuin kuulumattomuutta, syyllisyyttä, häpeää, arvottomuutta
niin kuin monista eri syistä, mutta joitakin mainitakseni, niin se, että ei ole ihan ollut siellä perheessä omana ittenään niin kuin läsnä, vaan ollut taipuvainen niihin haavoihin. Ja sitten myös yksi sellainen tärkeä näkökulma, mikä tulee mieleen tästä, niin on se, että isät jäi sotaan ja kiinni niihin käsittelemättömiin asioihin. Niin sen tavallaan ne on ollut niinku siellä taustatekijöinä ja sitten se, että just on niinku, että se isä on ollut niinku poissa oleva vetäytyvä ja ei ole kyennyt käsittelemään niitä omia asioita. Ja ne on sitten näkynyt tosi monilla eri tavoilla. Ja ehkä kuitenkin vielä haluan tuosta mainita sen, että myös niin kuin tavallaan ne syyllisyyden, häpeä, arvottomuuden asiat, niin niitä on sitten itsekin ylläpitänyt tietyllä tavalla. Kun ne on siirtynyt sieltä sukupolvelta toiselle, esimerkiksi mulle omalta isältä, niin niitä on sitten omalla toiminnalla monin tavoin ylläpitänyt, jotta näkisi niin kuin sen, että mistä siinä on kysymys ja saisi käsiteltyä se asia. Tosiaan taustalla yleensä kohtaamatonta kipua. Esimerkiksi se, että se isä ei ollut paikalla. Ne voi olla monia ne eri kokemukset yksilöllistä riippuen ja ne hylkäämisen kokemukset, mutta tässä niin kuin yksi esimerkki siitä. Ja se, että isä ei ollut ehkä ihan mua varten, vaan oli jotain, mikä isän veti pois sieltä ja jotain, mikä oli niin kuin tärkeämpää. Ei sillä, että hän olisi tehnyt sitä tahalleen, vaan siellä oli niitä käsittelemättömiä asioita. Ja se, että isä on ollut tarvitseva ja on joutunut olemaan niin kuin itse häntä varten, niin se on näkynyt esimerkiksi sillä tavalla, että siellä on ollut vääristyneitä rooleja, että on itse ollut semmoinen kannattelija ja tukija siellä perheessä, vaikka se on niin kuin tietenkin vanhempien tehtävää ja tässä tapauksessa isän tehtävä. Ja nämä on myös hyvin tiedostamattomia ja semmoisia herkästi piilossa olevia asioita ollut myös itselle ennen kuin on löytynyt resurssit ja tapa kohdata. Sitten seuraavaksi, mitä sitten kun alkaa, mitä seurauksia sillä on ollut, kun on alkanut kohtaamaan ja löytämään enemmän niitä aikuisen isän osia ja malleja, niin mitä ne esimerkiksi on ollut? Niin syvempi turva ja tuki, semmoinen syvempi kantokyky, tuki olla paikalla, kantaa erilaisia tapahtumia itsessä, esimerkiksi riippuvuudet, tunteet, niin se on semmoinen yksi merkittävä asia, mikä sieltä on löytynyt taustalta. Syvempi läsnäolo, semmoinen maskuliininen voima, niin kuin tehdä asioita, mennä omassa elämässä eteenpäin. Ja se tavallaan se niin kuin kokemus siitä niin kuin systeemisestä aikuisen miehiin liittymisestä. Tässä nyt tulee hiukan näitä perhekonstellaatiotermejä, koska se on mun tapa niin kuin hahmottaa näitä asioita. Ja totta kai se, että niin kuin maskuliiniset rajat on niin kuin selkiytynyt entisestään, roolit perheessä on lähtenyt selkiytyä, itsenäistyminen on päässyt alkaa tapahtua eri tasolla, eri tavalla ja semmoinen oma voima, syvempi löytäminen. No seuraavaksi, mitä sitten niin kuin tehdä asialle? Mikä voisi niin kuin olla yksi tapa niin kuin mennä eteenpäin näiden asioiden kanssa? Totta kai se, että niin kuin itsellekin se, että on alkanut kohtaamaan näitä asioita. On löytynyt tapa käsitellä ja nähdä se, että niin kuin, miten niin kuin hyvin lapsen tiedostamattomalla tavalla ei ole ollut omaa syytä, enkä ajattele, että se on kenenkään syytä, mutta miten hyvin lapsen tiedostamattomalla tavalla alkanut liittymään, miten on liittynyt siihen isään ja kantamaan niitä asioita, mitä isä kantoi. Ja nähdä myös se, että, mitä isä kantoi, mitä ottanut itse kantaakseen hyvin lapsen tiedostamattomalla tavalla. Ja se on
mahdollistanut sen, että niin kuin kyvyn alkaa eriytymään, ottaa etäisyyttä niistä asioista. Ja sen seurauksena, että niistä on niin kuin alkanut ottaa terveellä tavalla etäisyyttä ja eriytynyt, niin se on mahdollistanut tavan liittyä niin kuin siihen isään semmoisella hyvin aikuisella tavalla. Ja mullakin isä on kuollut kauan aikaa sitten, mutta tämä on mahdollista niin kuin perhekonstellaation menetelmän avulla. Niin haluan myös sen mainita, että tämä ei ole niin kuin suoraan liittynyt nyt siihen mun fyysiseen isään, miten se niin kuin eheyttävä liike on tapahtunut, vaan se, että mä oon itsessäni tutkinut näitä asioita ja mennyt asioiden kanssa eteenpäin. Yksi asia, minkä mä oon kokenut hyvin merkittäväksi, on niin kuin nähdä tässä perhekonstellaatiotyöskentelyssä, tämä on ollut mulle todella tärkeä asia, niin on ollut se, että mä oon myös nähnyt sen, että miten monin tavoin mä oon hylännyt itseni. Tai hylkään itseni liittymällä niin kuin siihen isään tai äitiin. Se on niin kuin, että mä näen sen, että miten mä niin kuin hylkään itseni, niin se on alkanut mahdollistaa niin kuin enemmän tai paremmin, miten mä sanoisin sen, että niin kuin sen, että kyvyn myös irtaantua. Kyvyn myös niin kuin, tavallaan jättää sen lapsen tavan taakse ja löytää sen aikuisen tavan. Et se on tuonut ihan erilaisen merkityksen, kun mä näen, että miten monella tavalla tässä tapahtuu itseni hylkäämistä. Joo. Eli se prosessi on niin kuin näin liikkunut tavallaan niin kuin paremmin eteenpäin, näkemällä myös se itsensä hylkääminen. Tässä kaikki tällä kertaa aiheeseen liittyen. Tosiaan lämpimästi tervetuloa mukaan syyllisyyden ja arvottomuuden syvät jäljet perhekonstellaatiotyöpajan Tampereelle, mikä pidetään 13.6. Lisää tapahtumasta löydät tietoa Facebook-tapahtumasta nimellä syyllisyyden ja arvottomuuden syvät jäljet ja minun kotisivuilta www.juhamatthiheiskanen.fi. Kiitos kun kuuntelit ja oikein hyvää viikonloppua sinne ja perjantai-päivää. Se on.